Mun sisko tulee olemaan nyt yksin, mut mä menen nettiin itselleni taloon. Me ei asu tänään samassa talossa. Meillä voi olla vierekkäin talo. Eli tähän... Oh my god. Otan tähän talon. Otan tän. No ei se lähellekään tuolla. Tuolla mun sisko juoksemaan. Vielä 20-vuotias. En halua lapsia, koska mulla ei ole paria. Mä laitan oven lukkoon. Hetkiä. Mä voin laittaa kodista. Ei, aina joo. Totta, mä unohdin. Ovien lukossa. Pupu. Karkkia. Vihdoin tulee Halloween. Sanoit mun sohvaan tulee joku mä luulen, että tää pöytä on mun sohvaan. Oh my god, mitä hieno piltti. Mun pitäis mennä nyt nukkuun ja mä menen katsomaan mun vaatteen. Laittaa versot kiinni, ettei kukaan näe mua. Noin. Sit. Oikeesti. Aha. Ja pitää mennä. Ei se tarpeellakin. Hyvää yötä. Huomenta. Vlogi. Mä menen laittaa nyt. Noin. Mä oon sen takia kuvannut. Lähde pois. Menen tekemään aamu. Anteeksi. No. Saanko se tulla teille? Ei nyt kiittisisko, koska... Ei pääse mua. Mulla on kiireitä töihin. Oh my god. Aamukahvit ja sitten lähtee autoon. Ei täällä ole kahvinkeitettä, mä voi juua. Mitä tehdään? Siis nyt mä olin kuvannut, niin sori. Mä skippasin teille tosi paljon. Mut mä olen vaan menossa matkalle ja te näette kuitenkin paljon vielä tästä. Hän ei osaa ajaa. Mä en nähnyt. Eikä tässä kaupungissa. Tää on tosi halpa kaupunki. Tosi kun lappu. Niin se oli. Kolossa. Oletko nähnyt tätä ihmistä? No en oo.
Ja kuka se on? Sitä kuka? Miten kuka se? Se vaihtuu. Tosiaan, mun on pakko pitää kunnon paikka. Kuka se voisi olla joka pakettia? En ole ainoastaan minä, joka on. Kenen pyörä tämä on? Taas tuo. Hmm. On. Oh. No ehkä. No. Aika päätössä. Ei tarvi jännittää, ei tarvi. Partkaa.